valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Ja lähtö hyväksytään, näin ovat A-kategorian ponit liikkeellä. Perusmatkalta lähtivät 4 ponia, joista nopein numero 4 Hietarannan Mette, joka kuitenkin laukkaa. Näin kärkipaikan pitää numero 1 Valdavan Höv Elvert, numero 4 Hietarannan Mette toisena, kolmantena tällä hetkellä numero 2 Jasmin, neljäntenä seuraa 3 Lille Blixten Bus ja sen jälkeen 60 metriä välimatkaa ja takamatkan ponit takaa ajossa. Ensimmäisenä takamatkan poneista numero 5 Jokimäen Baroni, seuraavana 7 Bruangisille President ja porukan perällä numero 6 Elton Boy. Kärkiponi tällä hetkellä ensimmäisessä kaarteessa johtopaikalla selvässä sellaisessa numero 1 Valdavan Höv Elvert, toisena tällä hetkellä numero 4 Hietarannan Mette. Kolmantena seuraa numero 2 Jasmin, neljäntenä 3 Lil Bixten Plus. Viidentenä numero 5 Jokimäen Baroni, joka on saanut loikkarin silmään ja porukan perää pitävät numerot 6 Elton Boy sekä 7 Bruangesille President. Avauspuolikas oli 2.44. Kärkiponilla matkaa maalipallulle vielä 500 metriä ja johtopaikalla edelleen numero 1 Valdavan Höv Elvert, toisena Hietarannan Mette, jonka kannoilla aivan perässä tällä hetkellä numero 2 Jasmin. Neljäntenä numero 5 Jokimäen Baroni, jolla on paras vauhti takamatkan poneista. Kärkiponi numero 1 Valdavan Höv Elvert ohjaksissaan Jenni Tammi kaartuu jo loppusuoralle maaliin matkaa hieman reippaat 200 metriä. Toisena 4 Hietarannan Mette, kolmantena 2 Jasmin, jota lähtee ohittamaan numero 5 Jokimäen Baroni. Reippaat 100 metriä matkaa maaliin kärkiponilla. Turvallisen tuntuinen johtoasema on ollut koko ajan numerolla 1 Valdavan Höv Elvert. 10-vuotias Tamma tavoittelee tässä uransa 6. voittoa ja se näyttäisi tulevan aivan leikitellen hyvänä kakkosena numero 4 Hietarannan Mette ja kolmanneksi on kirinyt numero 5 Jokimäen Baroni. Maalilinjaan lähestyy numero 1 Valdavan Höv Elvert, huimakirin numero 4 Hietarannan Mette lähestyy, mutta ei ehdi edelle. Voittaja on numero 1 Valdavan Höv Elvert ja Jenni Tammi. Täältä saapuu esittäytymään etusuoralle tämän päivän ensimmäinen voittaja. Se on numerolla 1 kilpailut 10-vuotias Tamma Valdavan Höv Elvert, joka ottaa uransa 6. voiton tuloksella 2.48.1. Ponin kasvattajan T.J. Oudman omistaa Anun Tapola Woods Valkeakoskelta. Hän myös valmentaa. Jenni Tammi vastasi ohjeistuksesta. Oikein paljon onnea!
Tästä vielä kunniakierrokselle komea JV Kaivuu Oyn lahjoittama loimi yllään. Ensimmäinen voittaja numero 1 Valdevanhov Elvert ja Jenni Tammi. Seuraavaksi on aika kutsua esittäytymään B-kategorian poniit kyseessä. Tasoitusajo B-kategorian poneille 1600 metriä. Ja tästä lähdöstä on poissa numero 1 Fiina Flikkan, joten ainoastaan 3 valjakkoa mittelee B-kategorian ponilähdön voitosta. Ponit esittelyyn.